No niin, pamahdus henkisesti Bang energiajuomaa, hiilihapotettu energiajuoma, jossa on kofeiinia ja inositolia, en tiedä mikä se on, ja makeutusaineita. Elämä on extreme urheilulaji ja Bang on juoma, jonka kanssa voit elää elämää ekstriimisti. Paikallinen herkku ilmeisesti. Tän maku on nyt Starblast, joo, korkea pitoisuus mainitaan tässä taas ja 500 millilitraa. Katsotaan sitten täältä takaa löytyy näitä tietoja vähän lisää. 160 milligrammaa ihan perus kofeiinit siis. Ja vitamiinejakin on taas. Ja tämähän on tosiaan sokerivapaa, joten tässä on energiaa vaan 21 kilojoulea purkissa. Tämmönen hattara. Hattaralta haisee semmonen, tai semmonen vähän hävettävä makea. No niinku jotain sokerivettä jois. Tai naavekarkkeja, jos olisi viottanut jossain ja sitten heittäisi huuleen. Aika tommonen älyttävä makunen ehkä, voisi sanoa. 2/5.